vasemmistopuolella. No! Takana. Eli kodu on periaatteessa peli, jossa itse luodaan oma peli. Tässä on valmiita maita, mutta otetaan ensin tää perusmaa täällä. Tässä pääsee siihen valikkoon painamalla back-nappainta. Täällä näin. Sitten otetaan tästä tämä. Saa vaikka kukkuloita tästä. Tällä. Sitten voi pienentää, jos painaa vasemmalle, tai noin näin. Sitten back-näppäimellä. Tästä tällä voi taas... Kyllä tämä voisi läpällä ottaa. Tai siis ihan sillä lailla, että on tähän kiva, mutta kyllä nyt mä katsoin. En ole hirveästi pelata. No! Takana. Hei. Nyt mulla on hieno No siis sen mun mielestä kuuluu alkuun. Okei. Onko tässä FPS? Ohjelmoitu kodu, kun sä painat Y:tä. Okei. Onko tää L vai R? R. Sitten laitat when, vaikka gamepadi. Okei. Sitten sä voit vaihtaa tätä maan väriä, jos sä painat Y:tä ja tuolla RT:llä menet sivulle päin. Okei. Sitten sä voit ohjelmoida kodun kanssa tuosta sitten do move. Joo. Niin. Joo. Ja sitten siitä pystyy laittamaan nopeammin tai hitaammin. Okei. Ja sit sä voit laittaa, että hyppää. Sillä samalla tavalla actionsissa löytyvät